Moi moi. Pitkään aikaan ei ole käsitelty autopelejä oikein ollenkaan. Ja nyt kävi itse asiassa niin, että mä havaitsin tehneeni menneisyydessä siirron. Eli silloin kun mä olin kasannut niitä halvapelejä sinne laatikkoon, joista sitten käytiin läpi silloin niissä pelitunkio-videoissa, niin mä olin itse asiassa ottanut sieltä erilleen semmoisia autopelejä, jotka näytti jotenkin hauskoilta, mutta ne oli kokenut saman kohtalon kuin ne muut pelit siinä laatikossa, eli en mä ollut koskaan niihin paneutunut. Ja nyt mä kävin tuossa läpi äkkiseltään ja löysin 7 peliä. Katsotaan, lähteekö nämä käyntiin, ja sitten B, onko näissä yksikään semmoinen peli, jota jaksaa pelata. Eli tämmöinen koostevideo olisi jälleen luvassa. Ja ensimmäisenä olisi Katobi Tune. Tämä on Genkin peli, mikä sinällään lupaa ihan hyvää, koska Genkiltä on ollut ihan asiallisia autopelejä. Mikähän vuosi? 98. Ja ainakin nyt takakansitekstin perusteella näyttää siltä, että se voisi päästä ajamaan autolla. Jaha, tämä onkin joku oikein juonellinen setti. Ja taas syöttää varmaan nimeä sitten. Olisi varmaan pitänyt ottaa se free mode. Ja tässä on sama juttu kuin näissä Genkin peleissä muissakin, esimerkiksi tuossa Shutoko Battlessa, että nämä on näitä type-autoja, ja sitten itse asiassa nämä kuitenkin on selvästi otettu jostakin japanilaisesta. Tässä nyt on tämä on Skyline. Onpa muuten tosi herkät kontrollit. No, otetaan Skylle. Tuo on varmaan sitten mun. Okei. En tiedä mitä nää tekee, mutta jotta se saa nimetä auton uudestaan, jos sattumalta haluat laittaa sen nimeksi Skyline eikä Type 14. Tässä nähdään nyt taas tää, että olisi ihan hyvä. Okei, nyt tää nukkuu. Koska pääsee ajamaan. Nyt tytöt on taas täällä. Eli tää alkaa nyt mennä tuomio siihen suuntaan, että tätä ei ilman kielitaitoa oikein pelata. No nyt siinä on joku dude. Taas kalenteri. On muuten nyt tää jätkä on todella hyvin levännyt nyt. Okei, tuolla on setting. Total ranking. Ja tuolla olisi toi. Sitä täältä pitää isoja kalenteriin tai okei, eli viime viikko meni ihan kiville, kun laitoi vaan. Okei, ja nyt sitten joo. Thank you.
Ja taas ollaan kalenterissa. Okei, täältä voisi niinku mennä eri paikkoihin. Joo, joo. Joo, tästä ei tule mitään, joten mä palautan tän siihen alkuun, missä pystyy valitsemaan sen, että haluaako ajaa vaan free modissa, niin jos pääs kokeilemaan, millainen tää autopeli on. No niin, nyt näyttää paremmalta. Joo, tässä on tää niin sanottu toinen kontrollitapa, eli se, että tätä kaasu on täällä oikeassa analogitatissa. Tää näkymä ei oo kauhean hyvä, pystyykö tätä vaihtamaan jostain. Tuosta on ainakin. Tässä on kaikennäköiset avustimet päällä, että siellä on ohjausavustin ja vaihdeavustin ja jarruavustinkin sitten varmaan. Vähän on kiikkerä tää ohjaus. Ei nyt ihan mahdota. Tää kamerakulma on tosi lähellä. Joten näytän tässä aika isolta. Olisi ihan hyödyksi, jos sen saisi vielä kauemmaksi tässä. Tietysti tällaista, kuten ton simulaattorin pitäisi ajaa täältä, mutta tää kamera taas sitten on ihan tien pinnassa. Että ei paljon parempi. Mutta ei toivoton, ei kauhean ruma. Ongelma on vaan se tosiaan, että tää on selvästi ton rakennettu niinku ton uramoodin ympärille ja sitä ei voi ymmärtää, jos ei osaa japania. Mutta mä luulen, että tääkin tuli siinä yhden sentin kasassa, että mä siinä lähden olkoon. En katso maksaneeni tästä kovasti liikaa. Reverse. Tervottaa niinku, että wrong way. No niin. Okei. Katto bitune. Otamme seuraavan pelin. Sitten aika myöhäistä pleikkarituotantoa. Touge Max G, Touge Max G, mikä mä veikkaan, että on jotakin driftingin hommaa. Vuolta 2000. King Battle. Time Attack. Okei. Okay. Gymkhana. Näin aikaisessa vaiheessa. Okei, okay, eli se on sitä EVVK-pelleilyä. Kokeillaas, olisiko toi King Battle ymmärrettävissä. No, täällä on sitten oikein lisensoidut autotkin. Ja tietenkin Sprinter Trueno. Tää onkin jännä, koska tämän valikot toimii näillä analogitikuilla. Tätä ei usein näe. Data load. Oh, täällä on kaikkea hauskaa. Pitäisikö hän valitsemaan tästä? Selectable. Kuulostaa hyvältä. Tää on kiitettävästi englanniksi nyt ainakin. On taas tommonen koppimopo, toi on hauska. No niin. Jos tuntuu, että lähti vähän lentävästä lähdöstä, niin se johtuu siitä, että tää pleikkari vaihtaa tätä resoluutiota, eli se menee sen high-resin ja tämän normaalitilan välillä, ja silloin toi Framemaster pitää aina sen pienen taidepaussin. Ja sitten tää peli alkoi suoraan sitten, sen jälkeen kun se oli saanut vaihdettua, joten mä jouduin sitten käynnistämään sen tosta vähän niinku lennosta. Mutta nyt on kuulkaa. Soi drifto! Tässä on oikeesti aika hyvä ajattavuus, en moiti. Tää pysyy tassussa. Wow. Ja on muuten yksi niitä harvoja driftauspelejä, jossa se niinku oikeesti jopa onnistuu, että tiet on tuolla riittävän leveä. Oi, tähän meni näytöstyyliin. Hei, makee peli. Vau, makeeta.
Hei, tämä ei ollut huono. Mä en nyt jää jumiin tähän, koska tässä on muitakin pelejä, mutta Tuz Max G, Atluxen peli. Ja tässä on tosiaan kannessa kuumottavaa, täällä on Subarua ja kaikkea. Tähänhän voisi palata vielä. Mutta nyt on jatkettava. No sitten olisi tämmönen Simple 1500 The Race. Ja nämä oli nämä Simple-sarja, oli näitä tosiaan halpapelejä. Ja ne niitä joitakin sarjasta on ollut käännetty palpeliksi ainakin se mun mielestä, niitä Pleikkari 2 halpapelejä oli tätä Simple-sarjaa. Mikähän näistä pitäisi valita? Okei. Okay. Eiks aina Japanissa pidä drift handlingillä mennä? No joo. Nyt oli just sitä mitä luvattiin, että peliin pääsi ainakin nopeesti. Sitten eri asia on se, olisiko ollut niin väliä päästä. Tässä vähän sama ongelma kuin siinä toisessa, että toi näkymä on nyt hiukan liian lähellä niin kuin molemmissa kulmissa. Tietysti mä nyt istun aika lähellä tätä telkkuakin, mutta silti. Sitten mä haluaisin tietää, mikä ihme epäsikiö tää auto on. No. Paketti lupasi, että tämä on simple, ja se oli kyllä todella sitä, että heti päästiin tulille. Muutama painallus ja oltiin kisassa jo. Ja tosiaan nämä on siis ollut halpapelejä. Sun piti tehdä muuta kuin painoita kuvakulman vaihtoa. Mutta. Niin, tosiaan nämä on ollut, oliko se nyt periaatteessa niin, että 1500 jeniä, eli ei kovinkaan paljon niin, uutena. Se on ollut aikanaan jotain reilun kympin nykykurssilla, että ei paljon yli ainakaan. Mut joo, mut se sitten näkyy tässä, että nämä tuotantoarvot ei varsinaisesti ole mitään tasoa Gran Turismo. Mutta tässä nyt oli kriteerinä tässä katsauksessa, että pystyisi nyt pelejä pelaamaan. Tätä pystyy pelaamaan, tämä on käsitettävissä. Ja siellä oli lisääkin vaihtoehto, jossa varmaan olisi jotain kultivoituneempaakin ajoa vielä. Autopeli on siitä kuitenkin mun mielestä siunauksellinen tehdä, että jos olisi kohtuullinen se pelienkinen ja sitten niin kun otat siihen ne samat perussäännöt ja teet jonkunnäköisen kuminauha AI, niin kyllä sitä joku pelaa. Et monet muut pelit on paljon helpompia muunata jotenkin. Okei. Okay. Tämä oli nyt ehkä just sen yhden sentin arvoinen. Ei oikeastaan lisättävää. Takakannen perusteella näyttää, että tällaista tää just on. Kyllä se vähän opettaa sitten jotain ajotekniikkaa tai muuta. Ja DualShockia tukee tosiaan, mutta tähän päättyvät hyvät puolet. Tämä siis The Race. Jaha. Option Tuning Car Battle 2. Ja nyt on kunnon tekno kyllä. Kummattavaa sen takia, että tämän julkaisija on Jaleco, joka on siis tehnyt kolikkopelejäkin. Jalecon pelit vaan jotenkin aina oli sellaisia, niin kuin, että ei ihan niin hyviä kuin vaikka Sega tai Taito, mutta ei nyt huonoimpiakaan. Katsotaan, mitä täällä on saatu aikaiseksi. Vaikuttaa tämmöisestä vähän niin kuin tuunaushenkiseltä tämäkin. Tämä on selvästi niin kuin juttu näissä. Komeen Hi-Resin valintaruutu ja erityisesti tykkään tästä Arcade-vaihtoehdosta, koska se saattaisi olla kielipuolisella nyt just se, mitä tarvitaan. No niin, siellä kuulkaa kolkki naukuu taustalla ja otetaan Quick Race Show Your Technique. Ja
ja AE86 näkyy sielläkin taas, että odotettavissa taitaa olla tätä. Kyllä. Siellä olisi tätä peruskalustoa. Tuossa ainakin typerää on ja muuta. Todetaan se AE. Tässä vaihdettua. Okei, tuosta vaihdon pienemmälle. Sitä kuvakulmaa kaivannut. Tuolta. No tässä näkyy sitten jo vähän enemmän tämmöstä perinteistä pleikkarihäröä, että noi tason määrittelyt ei ihan ole 5/5, niin siinä tulee tuosta räpsytystä. En tiedä sitten kuinka paljon ne näkyisi, jos ei olisi tätä tuota upscalausta tässä välissä. Kilpaileva auto tuli sieltä semmoinen pienillä siivuina. Mikä on myös ehkä vähän tyypillistä, se on laiskasti määritelty. Vektoria. Wangan, eli mä luulen, että tää on niinku Tokio esittää. Ja tää on sinällään käy tutuksi nämä mestat, kun sellainen peli kuin Shutoko Battle, eli Tokyo Highway Challenge, niin sehän liikkuu kans näissä Tokion moottoriteillä ja näillä. Itse asiassa se on ihan mahtava peli, vaikka siis sillä on hyvin perversiä tavalla, mutta silti mä tykkään siitä kovasti. Joskus voisi jopa tehdä video niistä sen sarjan eri osista. Mut joo, outs, ei ihan taito. Mä oon pitänyt driftata enemmän. Musiikki on tämmöstä hyvin kahden pennin teknoa kyllä. Täällä sitä vaan ajetaan liikenteen sijassa. Nyt on semmoista sotkua kyllä, että joutuu oikein siristämään, että mitä tulee vastaan. Ja sitten keskityinkin siihen, eikä huomannut, että kaista loppu. Toi on komea, toi kuorma-auto, se oli hienosti tehty objekti. Tää on hiukan tämmönen kuivakka. Kuivakka. Ehkä toivoisin pikkusen enemmän actionia tähän. Voisi olla vaikka enemmän noita muita autoja, niin olisi enemmän ohitustilanteita. Jaleko mainostaa itseään bussissa. Joo, tosiaan tulee kyllä mieleen ne shutokout. Ja niissähän on se idea, että siinä pitää niinku itse rakentaa se oma kilpa-autonsa, tuunata ja sitten ajaa niitä muita jengejä vastaan. Ja siinä on mahtava systeemi se, että siinä on niinku sellainen tämmöisestä tappelupeleistä tuttu sellainen voimapalkki, joka pitää sitten ajaa toiselta tyhjiin olemalla edellä. Ja jotenkin sellainen omituinen. Tavallaan typerä, tavallaan tosi hieno systeemi. Tätä en nyt kyllä varmaan voita tätä kisaa. Mut muuten grafiikka ei oo nyt tosiaan. Tuossa on tuollaista tasopukia aika paljon. Ja, mutta ei tää nyt toivotonta ottaa sitten pleikka ykköseksi. Ne päivittyy kuitenkin ihan ok. Ja tääkin nyt oli tää ainakin tää arcade-osuus oli ymmärrettävissä tästä. Että tääkin varmasti on nyt hieno. Hienovaraisempi tämmönen uramooni mukana, mutta se jää nyt kokeimatta. No, ihan kohtuullinen. Ei tosiaan mikään hitti, enkä usko, että jää mitään paitsi, vaikka ei koskaan tätä pelaisikaan. Tämmönenkin. Paha paikka tossa. No, näköjään se ei juurikaan välitä sitten. Vähän tulee osumaan.
se siinä. No, en laulua kirjoittaisi tästä kisasta. Voi voi, tappio tuli. Mut joo, okei. Tää on niinku silleen semi-pelattava replaykin oikein. Mutta ei tosiaan, ei mitään erityistä syytä pelata juuri tätä peliä. Katsotaan, mitä muuta löytyy. Super Technic Challenge olisi sitten seuraavana vuorossa. Ja tämäkin näyttää siltä, että tämmöisillä JDM-autoilla kohdelletaan radalla. Ja voi olla, että joudutaan tässä vielä driftaamaankin. Tämä on selvästi vanhempi kuin nämä muut pelit. Kun nämä on ollut 99-2000, 98, niin tämä on 96. Tässä luetaan tämmöiseen niinku country-henkiseen vähän enemmän kuin tähän tekno-osastoon. Ja taas nimi. Voi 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 voi. Tää aina ennustaa huonoa kun... Okei, tänne scrollaa tyyppejä. Valitsemalla ekan vaihtoehtoisen pääsin näin nopeasti ajamaan. Okei, mistä se lähtee liikkeelle? Jaha, nyt kaasu on sitten tuolla niin kuin neliössä. Ja nyt autona on vanha tuttu. Drift section. No. Ei hyvä. Joo, tää on sitä. No niin. Nyt on aika kankee. Tää on tosiaan... Tää ei tue vissiin. Joo, ei tue DualShockia, koska tää on niin vanha. Tarkoittaa siis sitä, että toi... kontrolli on sitten ihan vaan tällä D-pädillä. Ja se on kyllä yksi asia, mistä mä en erityisesti tässä pleikkari ykkösen ohjaamassa tykkää tästä D-pädistä. Se painaa sormet huopalle suorastaan. No niin. Toisaalta oli hyvä, että valitsin siinä ekassa pelissä, vai tokassa pelissä sen jonkun muun auton kuin tämän A86, koska tätä on nyt näkynyt tässä runsaasti. Toivottavasti ei ollut mielenkiintoista kokeilla, että mikä on se näkemys näistä tämän ajettavuudesta kelläkin. Mutta mä luulen kyllä silti, että toi se Doos Max G oli paras peli joka tapauksessa. Joo, tää on tällaista driftausta nyt sitten. Ja vähän ehkä just sen tyylin driftausta, mitä perustuu. Tää on jännä päätös kyllä, että toi kaasu onkin nyt tuolla. Yleensä se on aina joko toi X tai sitten jossakin Japanin peleissä toi pallo. Se on tuo. Varmasti tulee turpaan kyllä tässä. Okei. Okay. Mä jotenkin... tuntuu tää auto laiskalta, eli todennäköisesti realistiselta. Nyt pitäis tulla hei hyvät pisteet, tää oli mahtava. Ehei, 116. Mitähän tuossa sitten pitäisi tehdä jotenkin näyttävämmin? No, ehkä tämän pelin on hyvin näyttävä. 150 on huonommin kuin viime kerroksella. Joo joo, ja vaan silloin kun se tulee se drift section, niin pitäisi... nyt muuten pitää niinku kerätä varmaan vauhtia sit suunnilleen tähän. Ei ollut hävi. Juu, eikä ollut hävi pisteekään sitten.
tälle pelille kuitenkin tosiaan pisteet siitä, että vaikka tässä on joku tämmönen uramoodi, niin tässä pääsi hämmästyttävän nopeasti vaan valkkaamalla sen ekan vaihtoehdon ajamaan tätä peliä. Okei, vielä yksi kierros, en oo kyllä pelaamassa. No niin, tää on nyt sitten. Tää on nyt tällainen, eikä tääkään oo siis toivoton. Jos ajatellaan niinku näin, että ottaisinko ennemmin tämän vai jonkun niistä Pleikkari 2 halpapeleistä, mitä tarjottiin, niin totta kai tämän, koska tässä on niinku joku tolku tässä ajattavuudessa. Tää ei tää grafiikka nyt oo hirveetä, kun muistetaan, että tää on Pleikka 1 ja vuodelta 96. Ja tässä todennäköisesti voisi niinku oppia hyväksi, kun taas sitten niissä roskapeleissä ei voi. Se vihaa ihmistä ja tekee kaiken vaan niin kiusatakseen. Niin siinä mielessä. Mutta joo, vielä tossa onko yksi vai kaksi. Katsotaan. Hyper Rally. Ja vielä Öhlins on tuossa sponsorina. Niin nyt päästään rallimeininkeihin ja voi jumpe, että tää video ainakin lupaa tosi hyvä. 96 vuodelta. Niin hiukan vanhempaa tuotantoa. Ja se kyllä näkyy. Olin's Hyper Rally. Ja kunnon niinku tämmönen peli heavy käynnissä taas. Taas tarkoittaa, että tämä saattaa olla joku biisi, jonka takia tämä video menee mutelle. Machine Select. Tämä on automaatti. Nyt voi sanoa, että grafiikka on aavistuksen karua. Mutta sikäli erona nyt näihin muihin peleihin, tää on nyt oikeesti rallia, eikä mitään driftausta tai tunausta. Että sieltä tulee ihan niinku nuotteja ja tossa on damagekin, että kyllä tää yrittää niinku yrittää niinku olla jonkunnäköinen rallipeli. Ja jännästi myös se, että japanilaisessa pelissä ohjaus on kuitenkin vasemmalla. Siinäkin itse asiassa videon aihetta tulisi tsekata noita ekoja rallipelejä näiltä Saturnilta ja Pleikalta. Koska tuli sekä tuota Sega-rallia että sitten tota V-rallia pelattu aika paljon. No niin. Aika paljon hävittiin nyt. Okei, eli nyt ollaan ei voitettu, niin pitäisi heti yrittää uudestaan. Mut siellä oli jotain muitakin stageja. Mutta ehkä ei nyt jäädä jumiin tähän peliin. No. Ei tää nyt mikään ihan susisurkea ollut, mutta toi graffa on kyllä aika ankeeta. Tosiaan vanha peli. Niin siitäkin johtuen. Eikä tää nyt tosiaan Veralli oli sillä tavalla, vaikka sekin oli arcade, siinä oli monta autoa jne. Niin se oli ihan hauska ja ajettava peli. No.
tästä pinosta, niin ehkä tää menee kuitenkin tänne niinku parempaan päähän. Koska tossa oli nyt monta, jotka oli liian sekavaa ja liian ankeeta. Tää nyt ei ole aika tylsä. Vielä viimeinen. Sitten löytyy tämmönen PlayStation The Best-sarja, eli näitä uudelleenjulkaisuja. 97 vuodelta Atlus ja Cave, ja nyt myös tämän, sen Toothmaxin, mitä kehuin, niin senkin oli tehnyt Atlus ja Cave. Voisikohan tää tätä samaa sarjaa joku aikaisempi peli? Se lupaisi hyvää ehkä sen kannalta, että tää voisi olla ihan pelattavissa. Jo täälläkin on tää Gymkhana. Katos, Today I Learned. Mä luulin, että tää tuli vasta sen myötä, kun Ken Block rupesi sitä harrastamaan. Katos, A86. No, nyt päästään kokeilemaan, että mikä homma tää on. No niin, ei mitään easyä kuin normal hard tai super hard. Tässä onkin pikkuinen kiikkerä. Manuaalivaihteet. Vaihtaa taas sitä kuvakuvaa. Ajattelin, että se automaattivaihtoissa niin kuin lennossa päällä. Sitä kiinnittiin. Tää kuvakulma on hiukan tämmönen pahoinvointia aiheuttua. Tääkään ei varmaan tule, jos painan analogin. Hei. Se pimeni täysin, jos painaa ton. Tääkin on niin vanha peli, että se ei tule. Ei tule analogiohjausta. Tai itse asiassa monet näistä peleistä saattaa tukea analogia sillä Nekkonilla, sellaisella väännettävällä ohjaimella. Mutta ne ei tue tätä Sonyn. Hommahan meni niin siis, että eka tuli semmoinen Dual Analog, joka on muuten samanlainen kuin DualShock. Mutta ne, siinä on ne tatit niin kuin päästään semmoiset kuperat. Ja ne ei, siinä ei ole sitä värinää. Ja sitä ei ehditty itse asiassa edes Euroopassa julkaisemaan kunnolla, ennen kuin sitten jo tuli DualShock, missä oli nämä värinät. Uppista. No joo, tää kärsii nyt selvästi siitä, että tää tarvis sen analogiohjauksen. Tää on vähän kiikkeellä tälleen. On joko kyllä tai ei se ohjaus. Ei silti, kyllähän esimerkiksi Gran Turismossa ole sitä, ja kyllä se silläkin sitten pelattiin lujasti. Tää on varsin anteeksiantava tää vaihteisto, koska en läheskään aina muista painaa sitä isommalle, ja silti se vetää tosi hyvin. Joo, tällaista mäkinkin saa. Huomioiden seikka nyt näistä kaikista peleistä se, että mikään näistä ei ollut totaalista roskaa silleen, että se eka oli nyt silleen hankala, koska sitä ei vaan tajunnut. Mutta sieltäkin löytyi kuitenkin se free mode, missä sitten pystyi vähän ajamaan, ja joku tällainen, niin tämähän on täysin, ei tässä tarvitse kieltä osata, että tätä pääsee pelailemaan. Joten joo. Autopelit ei ole kaikkien makuun, itse aina olen arvostanut hyvää autopeliä kyllä. Se, että oliko nämä kaikki hyviä, niin se on tietysti makuasia. Olisi harmittanut tiettyjen kohdalla, että olisi maksanut enemmän kuin tosiaan taskussa olevat kolikot, mutta tällaisenaan ihan jees, että tuli kokeiltua, ja aika monta variaatiota teemasta Toyota Corolla Sprinter. Joo, kyllä vaikuttaa siltä, että tämä on nyt samojen tyyppien tekemä kuin se Max G, jota tuossa kokeiltiin. Tässä on just tällaista ylämäkiajoa ja pientä driftausta ja muuta, mutta tässä on kuitenkin se, että tämä ajotuntuma pysyy niin järkevänä nyt, kun tähän alkaa tottua, että tämä on tämmöinen napsuteltava, eikä niinkään ei saa kovinkaan pitkään pitää pohjassa. Tätäkin pelailisi. Mutta joo, tämmöistä
auto ja erityisesti halpa autoiluhommaa nyt tällä viikolla ja tuota, mä en ole vielä päättänyt, että pitääkö tää pelisarja joulutauon vai ei. Mutta tota, se riippuu nyt vähän siitä, miten ei tee hommia. Tässä on aika kiirettä niin näistä päivätöiden puolelta. Mutta katsotaan, ensi viikolla on nyt kuitenkin vielä videota. Ja kuten tähänkin asti, niin on tullut toiveita. Mä oon kirjannut niitä ylös ja niitä toteutetaan. Nyt on tosiaan se juttu, että mulla on toi osa koneista on tuolla sellaisessa varastossa, jota inventoidaan, niin mä en voi hakea niitä sieltä pois, koska se menee sekaisin se inventaario. Mutta sitten kun taas pääsen sinne käsiksi, niin otan sieltä jokuisia koneita, joilla tehdään juttuja. Ja mulla on itsellä muutamia ideoita ja olen niitä toivomuksia kirjannut. Ja toivomuksia saa edelleen esittää ja kerrotte vaan, mitä haluatte nähdä, koska teitä vartenhan näitä tehdään ja on aina mukava tehdä sellaista, mitä tietää, että porukka on kiinnostunut. Mut näin. Tässä oli nyt keskimäärin paljon parempi saldo kuin siinä muussa roskapeliläjässä, että tässä oli paljon, mitä voi myöhemminkin.